pääsettekö te molemmat sinne vai miettikö vuorollaan? Mä heitän ne tiirin, toiset saa olla rauhassa. Tykkäätkö sinä Valtteri eläimistä? Onko teillä eläimiä? Ei. Ei ole, tykkää. Myrillä on koiria. Teillä on Kumi, eikö se ole lukukoillakin? Se on vähän samanlainen terapeuttinen koira kuin tämä on tämmöinen hoivarobotti. Tuntuuko robotilta? Joo. Tuntuu robotilta. No, tämä tuntuu ihan näin. Tuntuu olla. Niin, sinulla on koiran vertauskuva. Miltä tuntuisi, jos tommonen olisi luokassa aina? En mä tiedä. Olisiko se kiva, kun saisi käydä vielä silittelemässä? Joo. Tavaan. Se puoli kiloa. Ei ole ihan pehmoinen tuottaneet. No niin.